Okei, kokeillaan uudestaan hei. Kokeillaan uudestaan. Viime videossa kävi näin. Ja se ei ollut ihan tarkoitus. Mutta kokeillaan nyt uudestaan. Pystynkö mä tekemään jotenkin, niin pystyn recreateamaan tässä saman. Nämä kyllä sitä samaa halua. Otetaan joku muu. Eli uusi. Ja pistetään tänne nyt sit Älä Dela Bliss. Tämä pitäisi toimia. Selkeästi täytyy keskittyä vähän enemmän siihen, että mitä ympärillä tapahtuu. Ja sit kans se, mitä mä kuulin mun friendiltä tuossa hetki sitten, me vähän katseltiin niitä klippejä ja hän puhus kans vähän ideoita, mitä olisi, niin siis se, että täytyy tehdä kilpi mahdollisimman ajoissa, niin sit selvii noista creeperin hyökkäyksistä, yllätyksistä aika paljon paremmin. Ei muuta kuin lähdetään suorittaa. Suorittamaan sit. Tää on toinen. Te näette, tää oli random spawni. Tää on toinen maailma, missä mulla on niin heti vieressä tommonen ruineportaali. Mennään kattoo, mitä siellä on. Mennään kattoo. Toivottavasti jotain kamaa, jotain hyvää kamaa, please. Tossa. Okei. No on meillä ainakin Fäjöni nyt. Sitä nyt ainakin riittää. Mikäs olis tänään mendingi vai? Oh. No, ihan jees. Sinänsä joo vähän huono, kun se on kultainen ja sehän tietysti hajoo ennen, kun mä eihin saada siihen tarpeeksi expaa, että se korjaa sitä, mutta no, ihan kyllä näitä otetaan. Tää on ihan fine. Mä koiran. Vaikka tänne. Vähän kyllä kismittää toi, miten toi edellinen päätyi, mutta ei vittu, tää on taas. Jungle. Voi morjes, nää laavapuolit on kyllä niin ongelmallisia, kun nää syttyy saman tien, nää metät tulee. On kyllä ongelmallisia, joo. No, ei me lähdetä sitä pelastamaan sit sitä aikaisempaakaan. Jätä vaan pois täältä. Annetaan tän vaan palaa pois täältä maan pinnalta. Se on ihan ok. Joo tosiaan, jos mikä tahansa mökkikin me saadaan valmistettua, tai ihan vaan kaivetaan kuoppamaan, niin sekin on ihan hyvä jo, mutta se kilpi täytyy kyllä tehdä mahdollisimman pian. Meillä oli, tästä saa ruokaa aika hyvin. Hei. Ei huono. Okei. Mä en yleensä kyllä, en tykkää Jungle Biomista, mutta onpa hassusti tullut tää generaatio. Mut tossakin on sen verran syvä ravine, että me ootais kyllä jäädä nyt toistaiseksi johonkin tähän lähelle. No melonit mua nyt kiinnostaa. Hehe boy. Okei, tehdään se vaikka saman tien. Eli tosta toi, ja sitten tommonen ja sitten lisää noita ja sitten tommonen. Joo, toi säädetään. Joo, sit kun mennään tänne, niin voidaan tämmöisellä ovella sitten hengitellä täällä. Näin. Noin, pistäis tosta. Toi onkin brightilla joo, okei. Noin, saadaan hiiltä, niin saatais vähän valoakin tänne maailmaan. Tonnessa. Noniin, nyt näkee jotain. Noin. Tosta. Otetaan tämä mukaan. Hauska jättää tätä tortseja tonne tolleen. Tuntuu vähän hassulle, että veden alla on täällä tortsi, mutta nyt tää näkee paljon paremmin. Toi ei jatku mihinkään. Toi ei tarvi jatkuu. No saatiin ainakin hiiltä. Tossa näkee sugarcaneakin. Tästä saman tien tällä. Noin ja sitten noin. Tullaan tähän sitten kohta takaisin. Se on vähän kävis keräämässä kiveä ainakin tosta. Hei, mä voin tehdä näin. Tästähän tuo turvallinen reitti sitten tonne.
Joo, onkin hyvä idea. Ui samperi, tää on syvä. Termos. Tuo on tommonen... onks toi se ametist-paikka semmonen... What? Herranen aika. Ja se mennään liian syvälle vielä, mä en... Mä voisin kyllä melkein tehdä tosta aika isonkin vesivaran tonne alas. Ja tästä näin. Oikein kunnolla vettä. Tyhjennetään tää koko järvi. Eipä se oikeesti silleen toimi, mutta vaikka pitäisi. Apua, pysy pystyssä. Siinä on. Hui. Joo, on kyllä hieno. Hieno paikka. Mutta eipä päästy päivän tavoitteisiin, että oltais saatu sitä. Tää on valmis portakko. Jotain surfas ironia ja muuta kerättyä, mutta niin. Mennään nyt tuohon tortsin lähelle ja kehitellään tähän jotain pientä turvapaikkaa. Sen mä tiedän, että näitä pitää ainakin tehdä lisää. Vähän levitellä tänne pisin poikin. Tuo menee hämähäkki, mä en oikein tykkää siitä. We dig a hole. Oh yes. Vähän tortseja tosta lisää. Se on siinä. This is a place to call home. Tässä pitää vähän varovainen mihin kaivaa. Kun mä väitin, että jos kaivaa suoraan alaspäin, niin tää menisi vaan sinne ravineen, missä äsken oltiin. Tehdään joku pieni luola tähän. Itsellemme selvitään sitten yön yli. Alright. Uusi päivä on valjennut. Ja mutta kun mennään pois täältä meidän luolasta ja katsotaan mikä tilanne on. Tässä on siinäkin listittyä siitä ja sinä siitä. Up! Mä listin noita creepereitä. Huhhuh! No nyt ainakin saa reagoitu jotenkin. Ei oltu ihan kuolleita. Kirkkili. Wow! Säkin nyt oot vihainen mulle. Se oli creeperi, mikä teki sun lämää. Sitten. Taas tästä vähän lisää. Taas on sähmäkin. Mä tuossa päällä. Nää ei hirveän hyvää ruokaa sinänsä kyllä oo. Nää ei oikein regeneroi HP:tä. Kyllä nää nyt pikkuhiljaa. Pittu! Kuinka monta läheltä piti tilannetta pitää olla samassa videossa? Meillä on tarpeeksi narumaa, että mä voisin tehdä vaikka tuon ongeen. Silläkin voisi saada aika helposti niinku lisää resursseja. Ei värillä niin väliä. Mikäs toi oli? Kana! Onpa hassun värinen. Mä en tajunnut, että on ton värisiä. Terve. Oho! Tapuskuita. Ja noin pistetään talteen, noin. Tää on siis niin tylsää hommaa, mutta... Joo. Anna nyt jotain herkkua. Oikein tosi herkkua. Come on! Ainakin mun mielestä se oli jotenkin silleen, että jos oot isommalla merellä, niin sieltä vois niinku saada paremmin jotain. Jotain noita erikoisesineitä. Oho! Se lens. Se muuten lens. Joo. No, mutta tää on kyllä ihan hyvä paikka itse asiassa jättää tämä episodi. Tässäkään ei saatu hirveästi vielä aikaiseksi, mutta saat ainakin jotain. Ja nyt ollaan ainakin hengissä. Jatketaan tästä taas sitten ensi videossa. Mä lopetan tän nyt tähän ja ensi videossa etsitään semmonen kilpi. Tai siis tehdään. Etsitään rautaa ja tehdään kilpi. Ja lähdetään siitä sitten tekemään basea ja sen semmoista johonkin tähän lähelle varmaan. Tai sitten
jonnekin tonne toiselle puolelle, mutta katsotaan. Kiitos kun katsoitte ja nähdään ensi videossa. Se on moi.